Mustan Afrikan vaalea Lagos, vuonna 60 itsenäistyneen Nigerian liittovaltion pääkaupunki. Guineanlahden mangroverrannoilla muinoin löyhkänneiden orjalaivojen entinen hankintakeskus. Elävää mustaa kultaa 100 000 neekeriä vuosittain kahleisiin. Vuonna 1861 Englanti ainakin virallisesti lopetti orjakaupan. Mustien itsenäisyystaistelijoiden levoton tuuli riuhtaisi mennessään imperiumin lipun. Nämä kuvat ovat historiaa. Kuningattaren tykin laukaustin kumu on kadonnut. Vihan aallot ovat pyyhkäisseet mennessään vieraat mahtiparaatit. Portugalilaiset löysivät Lagoksen paikan. 1914 Britannia otti siirtomaa ohjakset. Vuosisadan alussa Lagos oli palavanhaa, kunnon englantia, siirtomaatarinoiden ja viskin tuoksuisten salonkimiljöiden jännittävää emämaan takamaata. Arkaa, mutta tuottavaa, jonka sikarin makeata tulospörssiä seurasivat silmä tarkkana kateellisina Lontoo, Berliini, Pariisi. Suurvaltain taloudelliset intressit 70-luvun tuntumassa ovat sokaisseet ihmisoikeudet. Uliainkaan taistelu ei enää ansaitse vapautta. Sanojen tulvan aikana ei kukaan pysty vastaamaan, kuka on oikeassa, miten tuhon vankkurit voitaisiin pysäyttää. Verenpunaisten korulauseiden kyllästämä maanosa kysyy kouristuksenomaisesti, mihin menet Afrikka? Lyhyen itsenäisyysajan kiihkeään alkukaarteeseen mustien jokkeiden hurmion lailla kirinyt jättimaa ehätti takaisin vuosisatansa alkutilanteeseen. Ne vallat, joille Nigerian kohtalo ihmisinä ei silloinkaan mitään merkinnyt, joutunevat nyt tavalla tai toisella ratkaisemaan sen tulevaisuuden. Kansallinen umpisolmu ei kaiketi ratkea enää omin voimin. Vielä toistakymmentä vuotta sitten kansainvälisestä satamasta tropiikin pimennoista sykkirikkauden monihaarainen valtasuoni kaikkeen maailmaan. Palmuöljyä, kookosta puuvillaa, kautsoa, puutavaraa, norsunluuta. Norsun katkaistuja jalkoja paperikoreiksi öljypohatoille kaakaota. 1830-luvulta alkanut kolonisaatio oli runsaan 100 vuoden taipaleellaan vaurastuttanut kaikkia muita paitsi omiaan. Pahtunut kirjuri oli jo kadehdittava direhtööri. 300 vuotta kestänyt orjien markkinointi oli syövyttänyt mieliin, ihmiset tarvitsivat niitä. Yhä useampi siirrettynyt jalkapari sai kokeilla siirtomaavaltiaiden sandaaleita, pyöräkin tuli helpottamaan monen mustan miehen työmatkaa. Pintapuoliset sivistyksen merkit eivät peitä totuutta. Nigerialaiset ovat todennäköisesti enemmän kuin mitkään muut maanosansa kansat. Esimerkki vanhan ja uuden yksilön ja heimon välisestä kamppailusta. Kaupunkiin pureutunut on vapaampi vanhasta huonomuuden tunteesta, mutta turvallisuutta tuonut alkukantainen henkinen yhteys menneisyyteen on hävinnyt. Sieluun on ilmaantunut uusi epävarmuuden laji, joka purkautuu sortona omiin heimolaisiin. Asenteet ovat ulkoa opittuja, pimentöön henget jarruttavat. On moniavioisuutta, avioliittokauppaa nuorilla tytöillä, jujunoituutta, poppakonsteja. Kuollut rotta ei paljasta Nigerian pankin aikaisempaa tuottoisaa kotiosoitetta. Maa oli vielä äsken Britannian suurin ja taloudellisesti tuottavin siirtomaa. West Endin raitahousuinen pankkiiri siirteli rikkauksia holveista holveihin. Esimerkiksi Nigerian kaakao oli täydellisesti riippuvainen maailmanmarkkinoiden heilahteluista. Mustan vaimon keinuva koti on turvaisampi kuin hänen huomispäivänsä. Kevyen ohut kaislauvi ei pysty estämään nälänpääsyä hänen lastensa turvoneisiin pikkuvatsoihin. Ennen kininiä valkoisen miehen varmat surmat, kuumetaudit, lähinnä malaria, siirtävät tänäänkin mustia laumoittain pois elämän virran soutajien joukosta esi-isiensä valkoisiin kartanoihin. Guineanlahden rannikolla ilmasto on painostavan kuuma ja kostea. Tropiikin ahdistava raskas kosteus voi nousta lähelle 100 celsiusta. Tiheä mangrovepäärme kattaa villiä tienoota. Pohjoisosissa kumpulevissa maastoissa tiheä sademetsä puristaa maisemaa. Toisinaan kukkivan viidakon ja bambutiheikköjen niin sanotun buskasvollisuuden vihreys hallitsee maisemaa. Valoisammat puistosavannit, aaltoilevat värittömät heinikot, kätkevät varjoihin säätiheikköihinsä kirkuvan väristen lintujen leikkaavat rääkäisyt. Vitivalkoiset raateluhampaat tukahduttavat tottuneesti. Luonto ei hevin paljasta kasvojaan tunkeutujalle. Viime vuosisadan loppuvuosikymmenellä Euroopan teollisuus halusi kiihkeästi valtameren takaisia markkinoita ja raaka-ainelähteitä. Euroopan vallanpitäjien silmät tähtäsivät siihen maanosaan, joka oli outo, mutta aivan silmien edessä, Afrikkaan. Tänne ne työnsivät tunnustellen nokkaansa. Pian vuonna 60 tapahtuneen itsenäistymisen jälkeen pohjoiseen, läntiseen, keskisen lännen ja itäiseen alueeseen
sekä Lagosin kaupunkipiiriin jakautunut maa oli riitojen rasittama. Myöskään uskonnollisesti Nigeria ei ole yhtenäinen. Noin puolet väestöstä on muhammettilaisia, runsas 20% kristittyjä, noin 30% henkiin uskovia. Pohjoisessa emiirit hallitsevat rautaisella otteellaan, länsi ja itä olivat lähellä siirtomaavaltiaita, etelä kuunteli eurooppalaista sivistystä. Lähes 300 erilaista heimoa, Yoruba, Tibot, Haussat, Fulbet ja niin edelleen, ovat jatkuvassa sekaannuksessa aina joukkosilpomisiin saakka. Tähän veriseen epäsointuun liittyy jännitys toisaalta kristittyjen ja pakanoiden, toisaalta muhammettilaisten välillä. Kun vastakohtaisuudet ovat näännyttäneet näitä rauhallisissa askareissaan olleita mustia lähimmäisiämme, ei syy aina ole ollut tiheikköjen kuolettavuudessa, vaan pikkusieluisessa ihmisessä, meissä, jotka nauramme toisen epäonnistumiselle. Syy on myös yhdistyneiden kansakuntien äänestysmenetelmissä, joiden vuoksi kiireisissäkään tapauksissa sen välttämättä ei tarvitse nähdä eikä kuulla ihmisen valitusta. Kuinka jumalainen taito onkaan inhimillisiä arvoja repostelevien kokousteknikkojen unenlahja ja silmäinummistus. Nigerialaiset viljelevät eniten jamssia, maniokkia, ohraa, riisiä ja maapähkinöitä. Pohjoisessa on onnistuttu melko hyvin tuhoamaan tsetsekärpänen. Siellä on karjanhoidolla suuri merkitys fulbe-kansalle. Se tuottaa vientiä varten muun muassa vuotia ja niin sanottua nekerin nahkaa, parkittua vuohen nahkaa. Maanviljely on pienviljelyä. Korkeammalle se on kehittynyt haussojen parissa pohjoisessa, mutta sielläkin se on alkukantaista. Aura on melko tuntematon. Suuri puute on alituisena seuralaisena. Vientiin metsät antavat yhä enemmän arvokkaita puulajeja, muun muassa mahonkia. Keskisen bautsilaakion vuorista saadaan huomattavasti tinaa. Nigeria on vuodesta 60 lähtien ollut juuri rikkauksiensa johdosta monien repivien intressipiirien kohteena. Moni nigerialainen pääsee elämässään ylöspäin vain tällä tavalla. Nigeria on maailman suurin palmiöljyn ja palmiytimen sekä kolumbiidin tuottaja. Öljyn jalostus ja terästeollisuus on voimakkaasti viriämässä. Siksi hyödyn tavoittelijoista ei ole puutetta. Puhumattakaan omista säilöntäkikoista ja niiden antamista jumalaisista nautinnoista pahtavan kehrän alla hikihelmien kirvotessa. Maan ollessa kansainvälisen dramaattisen pelin pauloissa, nigerialaisen sielu on vielä suuresti magian vallassa. Hän tarvitsee noitaa. Syvän aarniometsän kuumuudessa rakkauden kiihkossaan rikkomuksen tehneen miehen on hankittava koira ja ripustettava tämän pääkallo loukaton naisen oven pieleen. Luonnon ihmiset, jotka tuhansia vuosia ovat eläneet samanaikaisesti sekä tämän että tuon puoleista elämää, uskovat magiaan Pariisin tai Lontoon yliopistovuosista huolimatta. Eräissä osissa palvotaan aurinkoa samalla tavalla kuin eräiden faaraoiden aikana muinaisessa Egyptissä. Talismania tarvitaan. Puutarhan hoitoa opetellaan joukon vilskeissä. Kiiltävät ohuet käsiparit vilkkuvat kuin ihmettekojen taikakepit, joita noita panee hyppelemään. Taikakepeillä vielä paljastetaan maaperän aarteita tai niitä seisotetaan ilman tukea parantumattomasti sairaan henkilön oven edessä. Kuinka syvästä alusta on joskus opetus ihmiseksi muokkaus aloitettava? Huoneen lattialla on roska, se ei kuulu ihmisen kotiin. Viekäämme se yhdessä ulos sitä varten tehtyyn säiliöön. Nigerialaistenkin on pystyttävä astumaan esihistoriallisesta menneisyydestä maailmantapahtumien näyttämölle pelon yöstä. Mutta me emme saisi jättää heitä yksin, sillä musta tuuli ei ole mikään tavallinen tuuli. Mutta eikö jo nyt maailma voisi olla ymmärtäväisempi näiden syyttömien vuoksi? Thank you.
Kuumaa ja kosteaa, trooppista rannikkoa huuhtelee luomisen aamuna syntynyt mahtava meri, joka on näkevä uuden Nigerian. Touko-lokakuussa monsuunituulet pyyhkivät puiden korkuisia termiittikekoja, erämaan tiettömien taivalten hiljaisia tienviittoja. Niihin eivät pysty marras-toukokuun kuivan ajan tulipalotkaan, joita Saharan harmattan tuuli kiireissään vielä innoittaa. Meri antaa elämän mahdollisuuden. Meri antaa, mutta myös ottaa. Usein he eivät palaa koskaan. Uudet, vastavärjetyt satojen metrien pituiset, työläästi aikaansaadut verkot tuhoutuvat monesti meren jättiläisen hirvittävien voimien armottomassa ravistelussa. Tämän päivän nigerialainen keinuu viidakon ja pilven piirtäjien ja suihkuaikakauden ihmeellisten saavutusten hämmentävässä välimaastossa. Näin hän on taistellut elantonsa vetisten vakojen syvänteistä satojen vuosien mainingeissa. Vasta 19. vuosisadalla eurooppalaisen siirtolaisuuden etujoukko, lähetyssaarnaajat, kauppiaat, merimiehet ja metsästäjät tulivat näille kivikautisten hietikoiden mustille jalanjäljille. Sitä ennen kauppa-asemat ja rannikkotukikohdat muistuttivat alkuasukkaita valkoisen miehen ylpeästä laajentumishalusta. Jos me tunnemme mustan lähimmäiseksemme, pahimmatkaan muutosten tyrskyt eivät enää saa alistaa Afrikan ihmistä. Afrikkalainen nationalismi myös täällä Nigeriassa syntyi vastaukseksi kolonialismille. Se syntyi vastarintahengestä, mutta omat sisäiset kostonhalut ovat sen nyt pahasti rikkoneet. Albert Schweitzer pimeänä kesäyönä kerran sanoi, miksi valkoinen mies lähestyi mustaa lähimmäistään aina äärimmäisyys ihmisenä, joko riistävänä kauppiaana tai outoja asioita tyrkyttävänä saarnaajana, maksamme nyt veroja tyhmyydestämme. Oikopäätä kypsyyteenkö, niinkö sinä veitikka? Muutosten tuuli on tuonut realistisen kuvan Eurooppaa 3 kertaa suuremmasta maanosasta. Se ei ole vain seikkailujen ja rahakkaiden safarihuvitusten kontinentti. Nigerian kohtalo on osa omastamme. On jaksettava uskoa ihmiseen. Pituudeltaan maanosan 3. suurin, Nigerjoki, piirtää sateenkaaren kaltaisen uran, ennen kuin se aina ja ikuisesti saapuu tänäänkin näiden poikien elinseudulle 20 haaraisena suistomaana. Yhä lähtemättömänä elää myös täällä antiikki. Väestöstä runsas 1/3 melkein puolet elää pohjoisessa suuren autiomaan alalaidassa, jonne aikoinaan pohjoisesta päin hiekkamyrskyjen läpi tihkuivat tiedot ja uskomukset keikkuvan erämaalaivan saattelemana. 10 kilometrien pituisella muurilla on suojattu pohjoisen pääkaupunki Kaano arabialaisuuden islamilaisuuden tykkyistä. Lähes 140 000 asukasta, joiden korvat ovat saaneet tottua kansainvälisen lentokentän ujelluksiin aamuvarhaisina ja yön sinisinä hetkinä. Iltaan kallistuneet säteet saattelevat kaupungin muurien suojaan. 11. vuosisadan Malin imperiumista islam tunkeutui Nigeriaan. Kanon emirikunta on vielä tänäänkin vahva näyte ikivanhojen muhammettilaisten valtakuntien loistosta ja tavoista. Brittiläinen hallinto ei runsaan 50 vuoden aikana kertaakaan koettanut alistaa mahtavan Kanon emiiriä valtikkansa alle. Useilla pikkukuninkaillakin oli oma järjestysvaltansa ja tuomioistuimensa. Jo vanhoissa keskiaikaisissa arabialaisissa kronikoissa kerrotaan kukoistavista kaupunkikulttuureista Atlantin rannikolla, Guineanlahden partailla ja vanhoissa sudanilaisissa valtioissa. Timbuktun Korani yliopisto oli kreikkalais-arabialaisen tietämyksen keskuksia. Muhammettilaisen lain mukaan sai islamin säteilyvoima suuntautua vain luonnontarkkaan esitykseen. Oletetaankin, että sallittiin ainoastaan mittausopillista koristetaidetta. Kanon ihmiskenno on kuin muurahaisten taidokas labyrintti, jonka sokkeloissa värikkäästi pukeutuneet ihmiset liikkuvat. Puolikuun hämärässä taitteessa äänettömät askeleet tottelevat kaukaista lakia. Madaki, emirin pääministeri ja punaturbaaniset oikeustalon vartijat näyttävät liikkumattomilta istuma-asennoissaan. Mutta silti kaikkialla tunnetaan heidän otteensa.
Ahdistuksenomainen rukousnauhan näpläily vakuuttaa hänen suuruuttaan. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah on suuri. Kaanun markkinat ovat, sanotaan, Afrikan suurimmat ja ainakin kirjavimmat. Polttavan taivaan kannen alta voitte löytää kaiken sen, jota nigerialainen nainen ja mies on jo satoja vuosia valmistanut. Käsityötaidon näytteiden runsauden joukosta halpahintaiset markkinatuotteet ovat esimerkkejä toisen rodun halpahintaisesta liikemiesryhdistä. Mikä tärkeys loistaakaan tämän Afrikan grillin paistinkääntäjämestäri liikkumattomista kasvoista. Kaikki muhammettilaiset myös täällä Nigerian kaanossa pitävät itseään profeetan suoranaisina jälkeläisinä. He ovat erittäin ylpeitä ainutlaatuisuudestaan, vaikka kaikki muut eivät aina olekaan siitä yhtä ihastuneita. Eräiden heimojen, vielä sukupolvi sitten eläneiden ihmissyöjien, jälkeläiset ovat näppäriä käsityöntekijöitä. Kaikenlaiset nahkankäsittelijämestarit ovat tarpeen kaanolaisessa avotaivaan aurinkosalongissa. Näemme yhden ainoan sukupolven elinaikana uudelleen koko pitkän kehityshistoriamme kuin lyhennettynä, tiivistettynä reportaassina. Vuosituhannet kohtaavat täällä. Nigeriankin on pystyttävä ohittamaan monet Euroopan vuosisadat rynnäkkövauhdin siivittämänä. Onnistuuko se siinä, on toistaiseksi suuren huolen täyttämä kysymys.